Jyväskylä on yksi maan viidestä vahvimmin kasvavista kaupunkiseuduista ja se on itse asiassa meidän tärkein tavoitteemme, että näin olisi myös jatkossa. Jyväskylän pitää olla Oulun ja Tampereen välisen Suomen ykköskasvukeskus, niin kuin se on viime vuodet itsestään selvästi ollut. Meillä on tähän erinomaiset edellytykset, meillä on erinomaiset vetovoimaiset oppilaitokset, yliopisto ja ammattikorkeakoulu erityisesti tuovat tänne innovatiivisia nuoria ihmisiä myös Keski-Suomen ulkopuolelta. Toinen sellainen tärkeä vetovoimatekijä on meidän hyvä työpaikkakehitys ja itse asiassa nimenomaan työpaikkakehitys yksityisissä yrityksissä. Jyväskylään on syntynyt enemmän työpaikkoja yksityisiin yrityksiin kuin mihinkään suureen kaupunkiin viimeisen 3 vuoden aikana. Ja tämä on todella tärkeä mittari, joka kertoo alueen elinvoimasta ja luo alueelle vetovoimaa. Ja tästä kiitos kuuluu ennen kaikkea teille, yrittäjille. Itse asiassa ei voi olla menestyviä kaupunkiseutuja ilman menestyviä yrityksiä. Vai mitä, Anne? Juuri näin. Mehän emme yksin voi tehdä mitään, vaan nimenomaan yhdessä ja kumppanuuksilla mennään eteenpäin ja saadaan sitä kasvua aikaan. Business Jyväskylä ja Jyväskylän kaupunki tietysti haluaa auttaa yrityksiä monellakin tavalla. Me annamme yritysneuvontapalveluita, meillä on yrityspalveluseteleitä, klinikoita ja annamme ihan niin kuin kädestä pitäen apua myöskin esimerkiksi lupa-asioissa ja yritysten muissa kehittämisasioissa. Toinen on se, että me kehitämme yritysten toimintaympäristöjä sekä ekosysteemeillä että kaupunkikehitysalustoilla. Kaikki varmaan on kuullut Hippoksesta ja kuinka me sitä viemme eteenpäin. Ja siinä yhdessä keskiössä on juuri liikunnan, terveyden ja hyvinvoinnin ekosysteemi, jossa on todellista kansainvälistä potentiaalia. Kangas etenee erittäin hyvin tällä hetkellä. Tänä keväänä saamme sinne uusia työpaikkoja, noin 600 koko alueelle, ja sieltä alkaa muodostua todellakin keskustan laajennusalue. Myöskin keskustaa kehitetään voimakkaasti eteenpäin siellä esimerkiksi Sydänhankkeessa. Hankkeessa katsomme kulttuuritilojen investointeja ja kuinka me voimme kulttuuripalveluilla myöskin elävöittää keskustaa ja tuoda sinne lisää liiketoimintamahdollisuuksia myöskin.